Heippa kaikille! Eli mä nyt vihdoinkin ajattelin tehdä sitten tämän hiusvideon, eli kuinka toi nuttura tehdään, tai ainakin millä tavalla mä oon se oppinut tekemään. En tiedä, onko se ihan se oikea, mutta kuitenkin voitte oppia sitten jonkinlaisen tavan ainakin. Eli mä oon aloittanut sillä, että mä oon ottanut ihan hiuslenksun ja laittanut sen ihan kiinni. Ihan normaalisti ponnarille hiukset. Ja mulla on tänään nyt ollut pantapäivä. Eli nyt on vähän hassun näköinen, kun on panta ja sitten on nuttura, mutta ehkä siitä kuitenkin selvitään. Kannattaa aika kireelle laittaa se kiinni noi hiukset, että ne sitten, ettei se nuttura sitten laske. Ja sitten tässä on tää, miksi tätä nyt kutsuttiin. Mä saan tätä holkiksi, mutta ehkä täällä voi joku toinenkin nimi olla. Eli se vaan ihan laitetaan sitten tästä näin. Ja sitten jaotellaan nämä hiukset näin tähän ympärille. Että siitä tulisi ihan semmoisen nutturan näköinen. Ja mulla on tosiaan nyt vähän kiharas hiukset vieläkin. Että siitä ei välttämättä nyt ehkä kaikkein parhain mahdollinen tule. Ja sitten kun on levitettyä se, niin sitten ihan vaan lähdetään näin pyörittää sitä tänne alle. Se ei tosiaankaan nyt onnistu kyllä niin hyvin kuin pitäisi, kun on noin kiharat noissa hiuksissa. Mutta ehkä ymmärrätte kuitenkin ton pointin. Eli sitten kun ne hiukset on sinne alle saatu, niin mä laitan sitten ihan tämmösen toisen hiuslenkin tohon päälle, että se vähän pitää niitä hiuksia. Ja sitten vielä näitä pinnejä ihan tänne johonkin sikin soki, että se vähän niin kuin sitä tukee, että mulla ainakin yksi päivä kävi niin, että lähti kokonaan kesken työpäivä lähti tää nuttura irti. Ja silloin mulla ei ollenkaan näitä pinnejä ollut, et ehkä se johtui sitten siitä. Tai sitten mulla on vaan vähän huolimattomasti tehnyt sen koko nutturan. Laitetaan vielä yksi pinni tonne suuntaan. Noniin. Elikkä sen näköinen. Ei varmastikaan mikään paras, mitä on tehnyt, mutta toivottavasti se ei kuitenkaan haittaa. Ja näitä holkkeja on sitten ihan eri muotoisiakin. Et mä oon pelkästään tätä ihan perus Donitsi-mallia kokeillut. Et en tiedä minkälaisia ne toiset sitten on, mutta kannattaa kaupasta käydä etsimässä. Eli siinä nyt olisi ensimmäinen sitten hiusaiheinen video. Katsotaan, jos sitten joskus vielä teen lisää. Heippa!